Morjesta, se on muuten suurleuka täällä pitkästä aikaa pikkusikaritesti. Se on siinä, se on Verellen Gold Vanilla. Eli vanilja ja pikkusikari, se taitaa olla yleisin maku maustetuissa pikkusikareissa. Ihan komian näköisessä muovirasiassa. No aika pelkistetty ja yksinkertainen, mutta tollanen jees ja tukeva. Näitä voi pitää siis taskussakin. Ja 10 tällaista pikkusikaria, varsin tavanomaisen näköistä, ei mitään erikoista. Ne on muuten Kanarialta ostettu viime syksynä. Muutaman on tuolta paketista kännipäissä jätänyt poltella, mutta ei ole vielä niinku sellaista varsinaista testiä tästä. Nyt siis kokeillaan. Tämä on muuten vedoltaan todella tiukka. Siis yllättävän tiukka pikkusikariksi. Kyllä siitä ilma vähän kulkee läpi, mutta aika erilainen. Paperi totta kai kääritty, kuten kuuluu, ja tupakanlehti siinä päällä. En muista minkä hinta siinä oli, mutta ei tosiaan mitään kalliita. Ja itse asiassa aika pehmonen alkumaku. Tiukahko veto, mutta silti se toimii. Ei tarvi ihan posketella molimeen, sieltä saa kyllä aromia. Ja tää etäisesti muistuttaa vaniljaa. Olen polttanut vaniljapikkusikareita, jotka ei maistu ollenkaan vaniljalle. Tässä on sellainen pienhäiväytys, ihan kuin olisi sulanutta vaniljajäätelyä. Tosi helppo polttone ja mukava, ja se paperin kitkeriys ei ainakaan nyt vielä tässä kohtaa tunnu. Katsotaan vielä tuossa lopussa, että minkälainen se on, ja heitetään pisteet, mutta vaikuttaa aika hyvälle, ihan perus pikkusikarille, mutta ehkä perustaso on vähän jopa paremmalle, koska tää ei ole kitkerä, ei terävä eikä pistävä makunen, vaan tää on oikein kiva. Ja hintaluokka oli todella edullinen, joku muutama euro tuolle paketille. Mutta katsotaanpa lopussa. Nyt tää on tullut tiesä päin. Täytyy sanoa, että hitsin hyvä pikkusikari. Varmaan se tiukka veto on tehnyt tästä sen, että tää ei ole palannut liian nopeasti eikä liian kuumana. Tää on kestänyt mukavan kauan, mutta ei liian kauan. Tähän ei ole niinku turtunut tai tylsistynyt. Tää on loistava tuote, kyllä. Maku on periaatteessa jees. Se on aika tyypillinen pikkusikari, mutta tästä on silti puuttunut sellainen kitkeryys ja liian kuuma maku just sen. Varmaan tämän tiukan käärinnän vuoksi. Vanilja nyt on vähän, että no niin, ja näin alussa. Sitten oli enemmän kuin nyt lopussa, mutta muuten kyllä tosi hyvä ja mukavasti pelannut. Suosittelen siis kaikille. Erinomainen just sen takia, että tämä ei pala liian kuumana, maistuu hyvälle. Ja me kokeilin noita muitakin yksilöitä tuossa asiassa, niin ei ne tuntunut sen pehmosemmille kuin tämä, että se on varmaan tämän ominaisuus eikä vika. Hyvä niin. Pisteeksi heitetään tälle 8.30. Tämä on pikkusikaretten taas vaihteeksi parhaimmista ainakin tällaisesta paperiteollisuuden tuotteesta tehtynä, tai siis eihän se ole siitä tehty, mutta sitä on siellä mukana, niin on ollut mielenkiintoista havaita, että me on viime aikoina poltellut aika hyviä pikkusikareita, missä on se pahvi tuolla sisällä, mutta sitten toisaalta on kyllä tiedossa, miten kamalan makuisiakin, niin kuin joku Hofnerit ja nämä Bodegat Lidlistä, niin ei ne ole mitään verrattuna tähän, että miksei sellaisia sitten tuo Suomeen, miksei näitä saa R:ltä, en ole kyllä varma saako, mutta ei mun mielestä kyllä ole tämä joku ihan ihmemerkki, mutta kyllä tässä on makua ja kaikkea kivaa, niin suosittelen kokeilemaan. Mistä näitä nyt sitten ikinä saat käsissä, niin koita hommata. Kiva, kun katselit tämän pätkän ja palataan seuraavaan.